Näyttötutkinnon järjestämissuunnitelma on dokumentti, jossa sovitaan, miten tutkintotilaisuudet käytännössä järjestetään. Tutkinnon suorittajan ohjaaminen ja osaamisen arviointi on suunnitelmassa keskeistä. Näyttötutkinnon järjestämissuunnitelma on käytännössä sopimuksen suuritöisin osuus. Soile Viljakka on työskennellyt näyttötutkintojen parissa jo 18 vuotta. Hämeen ammatti-instituutissa meillä on järjestämissopimuksia tällä hetkellä 16. Ja ollaan luonnonvara- ja elintarvikealan kouluttajia. Myöskin siellä sitten perustutkintokoulutuksessa ja sen mukaan on sitten linjattu nämäkin meidän ammatti- ja erikoisammattitutkinnot, joihin on haettu järjestämissopimuksia. Ja mä olen tällä hetkellä tutkintovastaavana viinituotannon ammattitutkinnossa ja sitten mukana myöskin maaseutumatkailun ammattitutkinnon toiminnassa ja golfkenttämestarin ammattitutkinnossa ja golfkentän hoitajan ammattitutkinnossa. Yleensä näyttötutkinnon järjestämissopimus tulee ajankohtaiseksi silloin, kun työelämässä tarvitaan kyseisen tutkinnon perusteen mukaista osaamista. No, sopimusta haettiin aikoinaan silloin 90-luvun puolivälissä, kun tilaviinituotanto Suomessa käynnistyi ja alalle kaivattiin osaajia. Ja koulutusorganisaatiossa, jossa olen töissä, niin meillä on hyvin pitkät perinteet Suomen kirkkoviinien tuottajana jo joskus sieltä vuosisadan 1900-luvun alkupuolelta. Eli oli tavallaan niin kuin tämmöistä vanhaa perinnettä taustana ja sitten vastattiin työelämän kysyntään. No, silloin kun lähdetään pohtimaan sitä, että halutaan hakea järjestämissopimusta johonkin tutkintoon, niin ensimmäiseksi kannattaa perehtyä huolella järjestämisoppaaseen. Katso, että jos se käytäntö ei ole tuttu, niin sitten hakee sieltä ne oikeat toimintatavat, tutustuu lomakkeistoihin. Ja erittäin tärkeä asiakirjahan siinä on tutkinnon perusteet, koska sen kauttahan sitä toimintaa sitten kuvataan siinä järjestämissuunnitelmassa. Ohjeita näyttötutkinnon järjestämissuunnitelman laadintaan löydät Opetushallituksen verkkosivuilta. Näyttötutkintojen järjestäminen ja valvonta on valtakunnallisten tutkintotoimikuntien vastuulla. Ne solmivat sopimukset oppilaitosten kanssa pitkälti järjestämissuunnitelmaan perustuen. Puutarhatalouden tutkintotoimikunnan varapuheenjohtaja Taavi Forssell pitää järjestämissuunnitelman merkitystä erittäin oleellisena. Näyttötutkinnon järjestämissuunnitelmahan on siis sopimuksen liite, ja siinä sovitaan niistä toimintatavoista näyttötutkinnon järjestäjä ja tutkintotoimikunnan kesken, että millä tavoilla näyttötutkinnon järjestäjä toimii siinä näyttötutkintotoiminnassa. Me lähdetään liikkeelle siitä näyttötutkinnon järjestämissuunnitelmassa esitetyistä edellytyksistä. Eli siinähän sitten näyttötutkinnon järjestäjä kertoo niistä tavoista, millä tavalla he aikoo järjestää niitä tutkintoja, minkälaiset edellytykset heillä siihen on, minkälaista henkilökuntaa heillä on ja näin poispäin. Että sinne katsotaan vähän sitä aikaisempaa referenssiä ja sitä kautta lähdetään selvittämään niitä näyttötutkinnon järjestäjän edellytyksiä. Ja se on se ensimmäinen dokumentti, mitä me sitten ruvetaan tarkastelemaan. Kun meiltä tulee näyttötutkinnon järjestäjältä niitä hyväksyttyjä tutkinnon osia tai esityksiä niistä ja tutkintosuorituksia, niin siihen me lähdetään vertaamaan sitten, että toimiiko tutkinnon järjestäjä niin kuin me ollaan sovittu, että siinä toimitaan. Tutkintotoimikunnat ovat valtakunnallisia ja alakohtaisia. Tutkintotoimikunta voi vastata yhden tai useamman tutkinnon järjestämisestä. Tämä on puutarhatalouden tutkintotoimikunta ja meillä on puutarhatalouden perustutkinto. Sitten meillä on viljelypuutarhurin ammattitutkinto, puistopuutarhurin ammattitutkinto ja puistomestarin erikoisammattitutkinto. Meillä on semmoinen 25 sopimusta eri järjestäjien kanssa. Tutkintotoimikunnan jäsenet ovat työntekijöitä, työnantajia ja opetusalan edustajia. Opetushallitus nimeää tutkintotoimikuntien jäsenet yleensä järjestöjen ehdotuksesta. Taavi tuli mukaan oman kiinnostuksensa kautta. Piti oikeastaan tuossa itsekin vähän selailla, että miten prosessi lähti käyntiin, mutta otin siis ihan yhteyttä ensin tutkintotoimikuntaan, tutkintotoimikunnan sihteeri, ja kysyin, että miten tutkintotoimikuntaan voisi päästä. Oli herännyt kiinnostus sinne ja kysyin vinkkiä, ja tutkintotoimikunnasta sitten sanottiin, että ota yhteys omaan taustajärjestöön. Ja mä sitten otin yhteyttä OAJ:hin, sieltä tarkemmin sitten aikuiskouluttajien liittoon, ja
lähetin sinne vaan viestiä, että olen kiinnostunut hommasta ja lähetin samalla vähän referenssiä, että miten tai millä perusteella mua sinne voitaisiin sitten ehkä valita. Joo, siis meillä on kaikkiaan 8 jäsentä ja joo, meillä on tämmöinen 2-2-2-2 kokoonpano, eli meillä on 2 opettajajäsentä, opetusalan edustajaa, 2 itsenäistä ammatinharjoittajaa, 2 työnantajien edustajaa ja sitten 2 työntekijöiden edustajaa. Ja itsenäisten ammatinharjoittajien edustajia ovat siis yrittäjätaustaisia. Ja tämmöinen mahdollisuus on siihen kolmikannan lisänä tuoda sinne tutkintotoimikuntaan. Kyllä mä koen, että mä oon semmoisella näköalapaikalla Suomen koulutustoiminnassa, ammatillisen koulutuksen kentässä. Siellä näkee paljon niitä ihan näköalapaikalta, että kuinka koulutuksessa toimitaan. Verkostojen määrä, kontaktien määrä, mitä saa näyttötutkintotoiminnan kautta niin, ja tutkintotoimikuntaan kuulumisen kautta, niin se on todella suuri ja arvostan sitä todella paljon. Yhteistyö tutkintotoimikunnan kanssa kannattaa aloittaa heti, kun näyttötutkinnon järjestämissuunnitelmaa aletaan tehdä. Eri alojen tutkintotoimikunnilla on erilaisia käytänteitä järjestämisedellytysten selvittämiseksi. Mä suosittelisin ottaa ihan yhteyttä tutkintotoimikuntaan. Ehkä ihan vaan rohkea kontakti sinne, että kyselee sieltä tutkintotoimikunnalta heidän jäseniltä, että mitä kannattaisi ottaa huomioon, minkälaisiin asioihin tutkintotoimikunta kiinnittää huomiota. Että lähtisi tekemään ihan semmoista sujuvaa yhteistyötä heti alusta alkaen. Tosi usein näkee sitä, että se tutkintotoimikunnan ja näyttötutkinnon järjestäjän yhteistyö on pikkasen semmoista kankeeta, että siinä on vähän semmoinen viranomainen ikään kuin se tutkintotoimikunta ja siinä ei ole semmoista luontevaa yhteyttä. Ottaisi vaan yhteyttä. Et siitä se lähtee kaikista parhaiten liikkeelle se yhteistyö ja se myöskin sen näyttötutkinnon järjestämissuunnitelman laatiminen. Ollaan tehty kyllä jo vierailukäyntejä. Ollaan käyty yhden, tässä minun tutkintotoimikuntakaudella, niin yhden kerran ollaan tehty tämmöinen vierailukäynti, ihan virallinen vierailukäynti tutkinnon järjestäjän luokse ja siellä katsottu, että kuinka toimitaan. Mutta meidän tutkintotoimikunnan yhteistyö tutkinnon järjestäjien kanssa on semmoista hyvin luontevaa, että me pidetään yleensä kokouksia tutkinnon järjestäjien luona, että ollaan siellä paikan päällä näkyvillä ja pitämässä niitä kokouksia ja keskustelemassa tutkinnon järjestäjien kanssa. Joitakin käyntejä on ollut ja sitten niiden lisäksi on sitä, että tutkintotoimikuntaa pyydetään tulemaan kokousta pitämään välillä meille, jolloin he sitten näkee meidän toimintaympäristöt ja tapaavat keskeisiä toimijoita. Tutkintotoimikuntien kanssa työ on hyvin toisaalta niin kuin vakiintunutta. Siellä on paljon asioita, jotka tehdään hyvin järjestelmällisesti tutkintotoimikunnasta riippumatta, mutta sitten tutkintotoimikunnilla on myöskin hiukan eroavaisuuksia siinä, että jollakin saattaa olla valmiita lomakkeistoja, joita me voidaan hyödyntää ja erilaisia ohjeita ja toisten toimikuntien kanssa sitten tehdään enemmän omia malleja ja toki hyväksytetään kaikki sitten siellä heillä ennen kuin niitä voidaan käyttää. Etenkin silloin, kun vaikka tutkinnon rakenteessa tapahtuu muutoksia, niin yhdessä sitten käydään asioita tarkastelemaan. Näyttötutkinnon järjestämissuunnitelma on tärkeää tehdä yhteistyössä myös työelämän kanssa. Näin varmistetaan, että osaaminen vastaa ajantasaisiin tarpeisiin ja tutkintotilaisuuksien järjestäminen on sujuvaa. Kyllä he on siinä mukana ja aika keskeisessä roolissakin, usein ihan aloitteellisia sen koko järjestämissopimuksen hakemisen suhteen. Ja sitten heiltä pyydetään kommentteja nimenomaan sitten siinä, kun puretaan tutkinnon sisällöistä auki niitä asioita, että millä tavalla se perusteissa vaadittu ammattitaito siellä työelämässä voidaan osoittaa niin, että se on kattavaa ja todella sen ammatin osaamisen sieltä sitten löytää. Hyvä näyttötutkinnon järjestämissuunnitelma on usean eri tahon yhteistyön tulos. Opetushallitus tuottaa näyttötutkinnon järjestämissuunnitelman ohjeita ja näyttötutkintojen järjestämisedellytysten selvityksiä. Tutkintotoimikunta voi tarkentaa ohjeistuksia alakohtaisilla linjauksilla. Näyttötutkinnon järjestäjän toimintakulttuuri ja resurssit vaikuttavat siihen, miten näyttötutkintoja järjestetään. Toiminta-alueen työelämä on vahvasti mukana, koska näyttötutkinnot toteutetaan työelämässä. Hyvässä näyttötutkinnon järjestämissuunnitelmassa näkyy kaikkien tahojen vaikutus.